kuka osaisi selittää, kuinka putoamisnopeus lasketaan? Tari? Herra nytte. Tari. Häh? Niin, kuka kutsuu? Oi vittu, Tari, osaisitko selittää, kuinka putoamisnopeus lasketaan? Jos Avattakaa tutkielmat tiistaiksi. Olis ihan pakko. No, miten nukun aika? Joo, mitä te teette viikonloppuna? En mä tiedä, mä ihan tyyliin sokopäiviä katon Netflixiin. Ja sitten yritin sukuläksyttelyä. Ja niistä keskusteltiin sen melkein pois. No, mä en tee varmaan mitään ihmeellistä. Läksytöitä, mulla kävi niitä muksut. Moikka! Moikka! Huhu, onks täällä ketään? Ei näköjään. Ja mikä ihmeen aritmeettisen summan jakautuu puolet? Mainos, lääkäri, lasku. Nimetön kirjoittaa. Sinut on kutsuttu Heme-vihjeiden rakennuskilpailuun kilpailemaan 5 miljoonasta. Saat ottaa mukaansa 3 kilpailukumppania. Osoitteiden tarkemmat ohjeet kirjekuoristulaista vihjeitä. Kiina, eikö sä vieläkään tarvittanut teknoverveitä? Mulla on ollut vasta pari vuotta aikaa. Olis mun pitää? Joo. Hei, mulla tuli joku kirjekuori. Voitko kaikki jotain 5 miljoonasta? Onko se tullut tää siellä? 5 miljoonaa? Kerro tarkemmin. Mikä sen nimi on? Se on joku Heme. Se on joku vihjeiden ratkaisukilpailu, mutta sen alusperässä on joku hämärän varasto tai jotain. No paskat ja sitä hämärysvarastoista. Mä oon mukana jo 5 miljoonan maata. Milloin sä oot tänään kuudella? Ja me oot kreikkalaisin mytologian kuuluisuuden ja maineen kuunnelta. Eli tänään kuunnelta hämärän varastoista siihen. Mieti vittu 5 miljoonaa! Pitäisikö meidän? Voitko me koittaa? Maanikalla pata kouluja muuta ulkomaille. Ei hemmetti! Elämästä tulee opettaa! Joo, tulee kai. Voitetaan. Excuse me, et voi ottaa tuollaista asennetta, Tollo. Me voitetaan, jos me halutaan voittaa. Ja me halutaan voittaa, sitten koko homma on jo voitettu. Kelaa 5 ja 0, 0, 0, 0, 0 ja 0. Ei hemmetti! Mites toi Liisa? Älä huoli siitä. Mulla on verenpito suunnitelma Liisalle. Älä kerro mullekin, mä en jaksa jos syö. Sä tiedät, kun on sen aikaa. Okei, sitten sen pitää jakaa se 5 miljoonaa mulle Pekkaan. But don't worry, darling. After that, we don't have to. Hää? Meidän ei tarvii jakaa niitä rahoja ääliä. No, ettei nyt lähteä vielä. Hyvä. Meillä olisi unohtaa nämä kilpailuun kuuluvat rannekkeet ja puhelut. Tässä. Ja... Hei, ihan kiinnostuksesta vaan haluat kysyä. Kalma ja Kielo, eikös ne ole teidän nimenne? Mitä olisitte valmiita tekemään 5 miljoonasta? Siis ihan mitä vaan. Ihan mitä vaan? Ihan mitä vaan. Ihan mitä vaan. Kiinnostavaa. Mitä se siis tarkoittaa? Murtautumaan, varastamaan, hankkiutumaan eroon pelaajista, keinolla millä hyvänsä. On se ihan varma, että se on pikkupauksista. Joo, turvakin ääliö. Siis ihan mitä vaan. No, mitä tää sanoo? Ihan mitä vaan. Mä toivon, että te pystytte pitämään teidän pikkupauksenne. Mutta nyt lähtekää, odotaan seuraavaa ryhmää. Ja älkää unohtakaa teidän ryhmän 3. jäsentä, Liisa. Onnea. Mitä sanoit? Ei se kilpaile. Mut mihin se yksikä älyläviö meni? Se meni kaikki tonne päin. Mun on tyttöjä, joka on järjestää. No joo, mut kelaa. 5 vitun miljoonaa euroa!
maksun. Kirjekuori, kiitos. Tari Marras ja Kiira Korhonen ja Esterin Raivo. tervetuloa Fenekseen. Olen kilpailun keksijä ja järjestäjä Pasi Dutsbecken. Haluaisin teitä alkaiseksi laittamaan kaikki elektroniset laitteet pöydällä olevaan mustaan laatikkoon. Ei hätää, laatikko lukitaan niin tavaranne kilpailun loputtua. Saatte täältä kumminkin puhelimet yhteydenpitoa varten. Ja miksi sunhan pitäisi meidän? Täällä ollaan miksi ei. Ja siis kaikki elektroniikka. Siinä punaisessa laatikossa on myös rannekkeet, jotka teidän pitäisi laittaa. Ilmoittaa vaan paikan ja onko teillä kaikki hyvin. Ja teitä onkin vain 3, joten saatte täältä 4. pelaajan. Kyle Björkkin. Hei. Nyt kun alkuesittelyt ovat tehty, onkin ensimmäisen vihjeen vuoro. Ja hei, älkää ottako kehenkään. Avaa se jo. Teatteri on vanhojen lasien läpi. Häh? Teatteri on vanhojen lasien läpi. Se on se vihje. Jolla on tämä idea, mitä se voisi tarkoittaa. Televisio. Siis jostain kaupassa. Kai, pitäisikö me voida keskustella niitä lisäksi? Voisiko te vanhojen lasien vihje vanhan? Varmaan. No mennään sinne. No. Entä jos on kaatopaikka? Miksi se olisi joku kaavapaikka? Miksi se olisi vanha raaka? No vanhat lasit, se on vanhoja taloja, niissä ikkunat. No, kaatopaikka voisi olla vanha televisio. Ja mikä olisi niistä? En nyt luskakin voi tietää, onko se on telkkari täällä. En ole sukuminaan ihan muistanut meidän vaiheessa. Ollaanko nyt sitä mieltä, että vanhemmat on loogisempi vaihtoehto? Juu, mennään sinne. Teatteri on vanhoja lasien läpi. Mä aloitan niin vanhassa voimassa, että se on ainakin hoidettu. Mut mitä se sit meinaisi? Elokuvateatteri. Aina toimitus mikä siis teatteri on vanhan rauhan ulkopuolella. Ja lisäksi kun täältä ei ole muitakaan teattereita, niin se tarkoittaisi kirjallisia teattereita ja lisäksi on vielä itse elokuvateatteri ammuus, niin voidaan viittata Okei, mut kuka sanoi, että se vihje liittyisi vanhaan? muita ideoita. Ei. Eli teattereita ei pelkkää mahdollista. And oh, Journey goes to movie theater. Kato ympärillä, se näyttääkö siltä? Niin, ei se tarkoita silti, että kyllä on nurkan takana pitäisi olla. Oikeasti, koska on nyt paikkaa nyt tyydyllä? Ilman henkilökuntaa. Täytyy olla niinku epäillä. En mä tiedä, mutta mitä sieltä edes tulee? Joku paskalle. Häh? Siis yhtä paska kuin se Tarin kouluesitelmä. Ei se nyt niin paska ollut. Kyllä se aika paska oli. Eikö se elokuvan nimi ole joku paskalle? Ketä niiden nimet kiinnostaa? No mä ainakin valitsen kirjat ja elokuvat niiden nimen perusteella. Noniin, me ollaan täällä sen vihjeen takia, niin hoidetaan se alta pois. Ja loppukilpailukin. Tää on siis teistä vielä. Ei nyt kyllä noin puolet ole. Entäs se mittatus oikeasti televisio? En mä usko. Mä oon tehnyt paljon asioita. Eikä ole mitään, mikä mittaisi televisiolla olisi vihjeä.
En mä tiedä, mutta Esterin on ollenkaan se vastaus. Eihän se muuten ole. Tai yleensä on meidän vastapaino. No nyt mikä leppa? Pois sitä. No niin, mikä leppa yritetään pyörittää ottamassa? Mutta noin suvun hei. Sovitaan se nyt. Sovitaan, että sä maksat näin ihan varmasti. No tarvitaan sinänsä itse asiassa aika hauska. Me ollaan täällä sellaisen kilpailullakin. Etsitään sinne saada fiilettä. Olisiko sulla olla mitään tietoa sellaisesta? Te niitä. Mä oon sen verran joutunut ottaa niitä kuljetuksen kastamassa, niin ottakaa tää vihreä lenkä, mutta olis jo. Mitä helvetti, tässä menee koko pointti. Ja se vihjat annetaan noin vaan. Mä kuulin, että sä halusit meistä eroa. Susta ainakin, eikö sä vaan voi puhua normaalisti? Anna Esterin olla. Mikä se oikeesti vaivaa? Haluan olla normaalien ihmisten kanssa tekemisissä, enkä jotenkin ihmehöpöttelijöitä. Voisit sit itse soven normaali. No joo, ainakin teidän kanssa. Millaisessa porukoissa täytyy pyöriä, että kusipäisyys on normaali? Mä en! Painu helvettiin! No siis tosi kauniit ja rakentavat argumentit sulla. Hei, jos se on normaali ilmoittaa tää, niin mistä sit vaan lähe? Lisäys sääntöihin. Tästä eteenpäin kilpailusta ei voi lähteä noin vaan pois. Pitää olla hyvä syy poislähtemiselle, kuten loukkaaminen tai pidätys. Enkeliami, lukajoitkäydet ja rahoitus. Ja viestit poistuu. Miten me voitaisiin tehdä, että voi jotain tulla loukkaantunut tai tulla pidätetyksi? En tiedä, että alkaa käydä vaan entistä hämärämmässä. Siis ihan nyt tää ei olisi alustavasti ollut hämärää. No, mutta meidän on varmaan pakko jatkaa. Mikä se seuraava video on? Se on tyhjä. Esteri koitti siitä edellisessä videossa etsiä lisävihjeitä. Haisee paperilta. No auttapa paljon Sherlock. Ja viestit oli näkyviin. No lue se sitten vatipää. Onko sulla hetken hiikaa? Vastaan lakeeni olen pilvissä, mutta en sinne mikä minun pitäisi olla. No se kuulosti olevan yhtä ei ole Esperi. Douchebag on varmaan ollut pilvessä kirjoittanut päivässä. Eli meillä on väärä pilvi. Se voisi viitata johonkin vieratukseen, että toi olisi ollut henkilön sisäisesti mahdollisesti, kun sen olisi pitänyt ollut. Sulla ei kesken. Nyt se on mykkäkin. Mitä hyötyy sit nyt on? Mitä hyötyy sustakaan? Sä et tehnyt paskaakaan tää eteen. No ei oo tuntunut siltä. Ja te ootte muutenkin koko ajan tekemässä kaiken, niin miksi ehtisit tekee yhtään mitään? No ehkä just siksi vaikka tehdään, vaikka jos sä et tee yhtään mitään. No se on sitten voi. Mua ei kiinnosta. Miksi sitten edes oot täällä, jos on noin paljon ihmottaa tää? Sanooko sana 5 miljoonaa euroa mitään? Tossa on 3. No voi sitten oo. Mitä sä ajattelit tehdä niin rahoilla, että sä osais laskee? No ei se sulle oikeastaan kuulu. Sä kiusaat muita puheongelmista, mut sit ite vedät koko saatana hernettälön enää, kun joku hahmottaa sun laskutaidon. Mitä sulla on? Ja prosenttia on taas sanonut. Esperi, saanko se kirjoitettua? Mutta sen olisi pitänyt lopettaa päihteiden käyttö, eli se voisi pitää just vaikka sairaalaa tai muuhun vastaavaa, tai viitata mutkaisin siitä, mistä se on niitä päihteitä hommannut. Joten se voisi olla joku kaari tai joku muu. Eli jonnekin silloin. Hei, voisiko toi vastaan lakeani, mutta viitata poliisilaitokseen? Poliisis puheen ollen, eikö tota vesileimausta käytetty myös passeissa, joten siinä mielessä voisi myös olla poliisilaitos. Eikö se oikein nyt ole vesileimausta? Mutta ei mitään sitä loppuosaa, mutta sinä nyt ei voi mitään. Eikö pidät opettaa? Ei vaan tuntuu. Mitä sä meinit? No, jos meidän pitäisi olla höynä pilvissä, mutta sit se ei olekaan höynä. Eli se oli Vesitorni! No ei vesitorkaa ihan pilvissä. Meneekö tämä nyt siihen, että parin paikan miettimisen jälkeen te kyllästytte ajattelemiseen ja otatte ensimmäisen mahdollisen vaihtoehdon, mikä tulee mieleen? Ja jotenkin Jumalan ihmeellä se onkin oikea paikka laiskan kirjoittamisenkin. juu. Hei, onks tää se kilpailu? Juu, ja sinä olet? Kai Mjöltet. Juu, kirjekuva, kiitos.
missä sinun ryhmäsi on? Häh? Mikä ryhmä? Mä meinasin osallistua yksin. Mä osallistun aina yksin. Mä kilpailen aina yksin. Mä oon yksin. Juu, mene tuonne nurkkaan istumaan. Ensimmäinen ryhmä, otanko sun? Ja sanokaa mun sanoneen. Tää on väärä paikka. No en mä usko. Tuolla on ainakin ryhmä parvekkeella. Kiira, siellä on myös ravintola, siellä käy ihan muutenkin ihmisiä. No, mennään nyt, ei tässä ole mitään reisseistä. No joka nyt onko sua kiukan ehkäisyä? Niin, mikä se vihje oli? Niin, sanoisiko joku se vihje vielä? Ostomakeeni olen pillissä, mutta ei sitä mikään pitäisi. Joo. Jos sä aluksi viikkoskomissa töitä, niin olisikohan se nyt? Minä nyt saa tulla. Häh? Siis en kirjoittaa mikään sinne ääreen, vaan ei. Ei se nyt. Ootko se nyt aivan paljon? No, lupaatko sä auttaa mua vai pyydätkö minä jotain muuta? Ei tarvitse. Mene jo! Hei, saisinko kysyä mitä ruokaa, tai siis mitä ruokaa täällä on syötävässä? Tässä saa nää. Okei, mikä tää on kaikkea aluksi huomioon? Onko sun tätä samanlaisia tai jäseniä tai kirkkoja? Se on hyvä oppia tanssiksi. Joo, mutta okei, mikä tää on? Se on maksalaatikkoa ja puolukkakirkkoa suomeksi. Joo. Hyvä nuori. Ole Hyvä nuori. Tämä alue ei kuulu Afrikkaan, vaan sinun ikäisillesi. Juu, ensinnäkin kiitos. Toiseksi toinen aurinko kuin nyt. Tämä oli myös vihreä, mutta sen käskettiin lähteä. Häh? Kenen viinat se varasti? No, siis periaatteessa ravintolaan. Kari teki mitä? Eikä se pyytänyt mua mukaan. Ei siis mitään varastelussa, vaan tutki niiden puhutojen vahista. Niin se olisi vähän. Se viha oli toinen aurinkokuningas, jossa en tiedä, että Toinen aakirainen. Traumakirjoitissa. Siinä on vesitorin kyljessä. no, mitä sinne sitten tarkoitus päästä? No ei sitä kuin köysiä mitä se sitten. Ja hittori nyt kestää, ei se nyt noin kauan voi mennä. Hei, mitä siellä ylhäällä tapahtuu? Tässä pitää olla toinenkin keino. Mun tiedät, ei tuu toimittaa jo tarpeeksi aikaa. Yli siitä vaan, Liisa. Kaikki ottaa sua. Ehkä sä haluat tuolta meille pettymystä. Ethän. Kysymyksen siltä, että mä haluan purata mun hetkiä rakemassa vesitornin kainteesta. Tapa typerä peli, itse eten tajunnasta. Typerä peli. Ehkä joo. Mutta voidaan voittaa 5 miljoonaa, hei! Mutta me ei voida lopettaa kesken. Visit vaan kun olis. Älässäkin mä pyydän. Me ei vaan saadaan tää juuri käytyä. Mä sain sen vihjeen, ostakaa mut ylös. Kerro se vihje. Päästään helpommalla. Nostakaa mut ylös kerran sitten. Kerro se nyt vaan. Päästään helpommalla.
täytyy uhrata yhteisen hyvän vuoksi. Eikä sille voi mitään. Tällä hetkellä yhteinen hyvä tarkoittaa enemmän rahaa meille, enemmän onnea meille. Ja kuitenkin, sä haluaisit lähteä vai mitä? No tässä on sulle keino. Parempi opetella lentämään. Auttakaa, täällä on ihminen niin... Numeroon ei juuri nyt saada yhteyttä. Kontaktmenumret ni har valt på sig. The number you have dialed cannot be reached. Auttakaa! Numeroon ei juuri nyt saada yhteyttä. Kontaktmenumret ni har valt på sig. The number you have dialed cannot be reached. Niin siellä ylhäällä, onko siellä jotain tarvitaan ambulanssi? Sä näit mitä tapahtui? Se kuoli! En voi tehdä mitään! Onko se kurinassa? Ihan sama, meidän täytyy mennä nyt. Ne alkaisi epäilemään muuten meitä. Hidasta jo! Hei, mitä sä saat nopeasti loppumaan? Mitä teitte siitä ymmärrää? Onko sulla edes mitään vihjet ratkaistu? Jos sulla ei oo sitä, niin lähdet ties minne. Totta kai mä sen tiedän. Joku kuusen ennen kuin se kuoli. Ja mä mietin sitä tässä parhaitoita. Saattaisi teillä olevan jotain ideoita? Kiira ei oo kunnossa. Mä haluan pois. Mutta et sä varmaan tiedä. Me ei voida lähteä. Ainoa miten me saadaan tää loppumaan on voittamalla. Mä en oikeesti jaksa. Mä en pysty. Se on sanoa ketä tahansa meistä. Ketä tahansa meistä voi kuolla. Me lähdettiin mukaan, nyt meidän pakko kestää sen seuraavaksi. Plus kaikki ite ties tasa, miten tässä tulee tapahtua. Sehän sanoi, että älkää luottako kenenkään. Tuossa varmaan lisää sääntöä. Kilpailun pystyssä pitämiseksi kaikki kontaktit ulkoilmaan on kielletty. Kilpailusta ei saa vieläkään lähteä kesken pois. Pois lähtemisestä ja yrittämisestä on vakavat seuraukset, eikä vain lähtijälle. Muistakaa, kyse ei ole enää rahasta, se on myös selviytymisestä. Kieltomerkki, juoksija, pääkallo ja lentävä seteli. Ja viesti poistuu. Ettekö te huomaa? Salakulkelee meitä. Jumalan sukupuolessa. Meidän kohta jatkaa. Mä en pysty. Ketä tahansa meistä voi kuolla. Me lähdettiin tähän mukaan ja meidän on pakko kokea seurauksia. Meidän pitää vaan miettiä, mikä on seuraava paikka. Sattuisiko olla kelää itselle? Kirjasto. Se on ainut looginen paikka. Siellä on kirjat on tehty puusta ja se on kaikki tietoa aivoille. No, mä en usko, että se olisi kirjasto. Se voisi olla just vaikka joku puisto tai sellainen, kun siellä on paljon puita ja aivokirjastoja. Ja me kaikki tiedetään, että sä yrität maisen. Me mennään kirjastoon ja sä tulet mukaan. No niin, minne tää kirjasto voisi piilottaa vihjeen helposti? No, täällä on veistuksia patsaita niihin. Miksi se vihje olisi veistokset tai patsaa? No, jos vihjeen piilottaisi, niin ihmiset ohikulkijat eivät välttämättä sitä vihjeenä. Hei, mennään mä toimituksella. Täällä oli toinen kaupungin kirjastopuolesta tuli ilmoituksia hukatuista tavaroista, kirjavinkkejä ja mainoksia. Mitä kirjoja siellä on? Lumitystä pyysitähti eräänä päivänä hiljapäivässä käänteen. Just on pieni taidekirjasto teissä. Eikö se kauheasti mitään? Mitä sä teet? Eikö se ole sinä vastaakin? Musta tuntuu, että mä sain idean. Entä jos se vihje olisi se kirja, minkä Teemu sopisi parhaiten tähän kilpailuun? No, mikä se sitten olisi tois? Nopeasti katsot, kun se olisi toi käärme. Se on vähän valaa. Okei, tiedätkö missä se on? Ehkä. No, mennään etsiä. Okei, käydään se yksityiskohtaisesti. Tämähän on mahtavaa. Täällä on vartija, tai vielä parempaa, joku toinen ryhmä. Ja
just nähty jonkun tapettavan toisen ryhmän kanssa, eikä nyt mistään löydy sitä helvetin kirjaa. Elämä on oikein hyvä. Vai mitä? No voisin löytää jotain, jos olisi valoa. Joo. No kato, kirja löytyy. Mitä tässä nyt tulee? Tätä. Ensimmäinen kirja korintilaiselle. Ensimmäinen luku, jakeet 18 ja 19. Eli vietetään raamattua. Joo, ellei joku satu osaa raamattua kulkea. Ei täällä ketään näy. Jotain murtojälkiä toki sekä takaovi tiirikoitu auki. Mitään selkeää iltavaltaa ei näy. Kuka siellä? Näyttäydy. Mä sain idean, mutta ei tullut käsiin. Alas. Pysähdy. Koitte oli siellä. Mennään nyt etsiä sen aamuun. Kuusitään siellä varmaan. Ei kun vaan. Löytyy. Mitä te tiedätte? Ensimmäinen kirja korintilaisille. Ensimmäinen luku jakeet 18 ja 19. En jaksa etitä. Puhelisista on hulluutta niiden edestä, jotka joutuvat varoitukseen, mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Onhan kirjoitettu, minä hävitän viisaat ja viisaiden niiden tyhjäksi ymmärtämistä ymmärrystä. En haluaisi loukata, mutta mitä helvettiä tosta pitäisi saada irti? Ai kun nyt mä tajusin. Se on varmaan joku kirjoittaa. Mennään sitten tuolla. Otetaan tää, että lähdetään viimeisen alta. Pysähdy! En. Te siellä, älkää liikko. Mitä te teitte siellä? En mä tiedä. Ketä ne muut oli? En mä sitä sulle kerro. Ala laulaa. En. Alatko laulaa sitten asemalla? Mistä vitun tullut tänne löysi? Kira, näyttäydy. Ei me sun mitään mennyt tehdä. Turvaki, ei se tuu jos kutsutaan. Kiira, tuu esiin. Pääset helpommalla. Me totta kai voitais etsiä sun ystävät. Tai no, mitä etsimistä, kun me tiedetään missä ne on. Ei hemmetti. Se läks jo. Joo, en mä nyt tee. Edellisen kaudet vai? Eihän me edes tiedä missä ne on. Ne menee sille seuraavaan vihjeen. Eikö sä kohdi muistaa? Dusbakke laittoi sen vihjeen samalla kun se tarjosi meille sen palkkion ja tehtävä. No, mikä se on? Mikä se on? No se paikka. No mikä paikka? Se minne piti mennä. Pyhä Ristin kirkko, herra jestas havu aivo. Valitettavasti joudumme keskeyttämään meneillään olleen lähetyksen viranomaisten pyynnöstä. Tänään kello 20.46 Rauman vesitornilla on tapahtunut kamala onnettomuus. Tovereidensa painostuksesta ravintolaparvekkeen yli köydenvarassa viivennyt tyttö oli pudonnut maahan ja menehtynyt. Viranomaiset pyytävät nyt jokaista lähialueella siihen aikaan oleillutta antamaan lisätietoa näistä henkilöistä. Toinen ikävä uutinen on kello 21.34 tapahtunut onnettomuus poliisiauton ja pakettiauton kanssa. Loukkaantuneita tuli 2, jotka molemmat ovat tällä hetkellä sairaalassa hoidossa. Poliisiautossa ollutta pidätettyä taikka pakettiautossa olleita ei nähty kolaripaikalla. Näkyykö siellä mitään? Ei, mutta jos siellä on joku, niin varmaan näkee siinä. Puheen riskistä on hullutta niiden mielestä, jotka ymmärrät kadotuksen, mutta meille, jotka pelastamme, se on Jumalan voima. Onhan kirjoitettu, että hävitän viisaiden ja viisauden eteen tyhjäksi ymmärtäväisten ymmärtäväistä. Siinä enempää en tiedä, mitä se menee, mutta jos tuolla purettaisiin
Mutta tää on kirkkoon. Se pitäisi olla auki. Se oli se hullu. Siinä tekstissä puhuttiin myös jotain hulluudesta. Ei. Meillä kirkkoon urheilutaan jotain riskejä tullaan tykiä. Juu, sanoo se, ketä rapasi sivun näytti raamatusta. Anyways, oliko sun mitään mieltä? No, en mä tiedä, jos täällä tietää, että se on päivä. Juu. Sä halusit sen oven auki ja nyt se on auki. Niin kuin sä vittu halusit, eikö sä kuuntele? Mä sanon, ettei murhautu tai kirkkoa tai mitä. Ei vittu, kuinka ruumiin sun oikein puuttuu aidosta? Voit sä takaa se ovi nyt heti? Ihan sama, tuu jo. Ei tää kirkossa mitään oo. En näe ehtii Esteri. Jos se on vaikka löytänyt se vihjeen tai jotain. Ei tosta saa mitään selvää. No koordinaatit. Kato toi niiks puhelimessa kanssa. Milloin koordinaatit mielessä? 2 vastaan 3, korjaan 1,5 vastaan 3. Näyttäis vievän Mikä se oli? Kas! Jotkut taitaa olla hieman kusees! Kuka haluaa olla eka? Vapaaehtoisin. Voisitte liittyä ystävän seuraan. Eihän vesi mitään. Saatana. Turpa kiinni, anna mä hoidan puhumisen. Sinä, kerrot paikan nimi. Niin hoidetaan homma mahdollisimman kivuttomasti. Mitä vittua? No minä vittua. Ei hitto, mä lähden menee taas. Pystytkö sä hengittää? Vittu, se on ollut apua jo voimassa, et sä tähän voit kuolla. Neiti, laske se ase nyt! En mä mitään tehnyt. Seli. Kyllä Jumala, mä tein toisen kaverikunnossa. Sun pitäis se tietää. Häh? Ei minä tee sitä tiedäkö. Me viedään yksi putkaan. Sä varmaan tiedät oman reittis sairaalalla. Sun istuva tulee olla kunnossa. Ei Kiira mitään tehnyt. Kuulet sä? Ei hitto, mitä jos tapahtuu?
Ai. Kai. Kylmä maito. Toi Esterin kanssa saa mennä peliin. Ai, mitä te meinasitte tehdä? Jos te haluatte voittaa tämän paskapelin, niin ei se meinaa kuitenkin täytyy kuolla. Ei voi. Mun mielestä tarkoittaa just sitä. Ehkä voitais vaan... Turva kiinni. Kai, sä et oo koskaan ollut voittajatyyppiä. Sä piileskelet, annat muiden tehdä työn ja nappaat kunnian. Oot pelkkä pilaantunut maito. Ai, ja te katsotte jotain sankarait vai? Ei, mut mulla on valmiit tekee ihan mitä vaan. Ihan mitä vaan. Ihan mitä vaan. Ei hitto! Niinpä. Sähän sanoit, että sä haluat olla normaalien ihmisten seurassa. Mä voin järjestää sen sulle. Mitä sä meinaat? Mitä Esterille kävi? Ei hitto, kai me sit vähän sitä peliin! Yes! Pelataan voi hippaa! Meillä on ne 5 miljoonaa mainittavana! Tää ei mun yhtään siihen, mitä mä luulin. Chill, kyllä sä siihen totut. Eikö me voitais vaan lopettaa, kun me voidaan vielä lopettaa? No way! Antaa niiden muiden voittaa. Me mennään loppuun asti. Niin sovittiin. Tai hitto ei. Tuntuuko sekin vähän oudolta? No, itse asiassa... Ei! Mitä hittoa? Sekin täytyy häikättää peliä. 5 miljoonaa! Sari Marras. Voinko mä nähdä Esterin jo? Ei, tuli vaan kertomaan, että hoitotielle astuvat, mutta hänen pitäisi parantua kyllä. Okei. Tari, mukava nähdä taas pitkästä aikaa. Ole hyvä ja istu alas. Olen pahoilla ystävistäni. Kai olet täysi kusipää, jos totta puhutaan. Parantumistaivaakin loppui lyhyen. Ai tiennyt! Pari muuta pelaajaa löysivät hänet ja pitivät hauskaa. Hakkasivat tämän. Kiira, niin rohkea kuin ajattelematon, viettää varmasti koko loppuelämänsä putkassa rakkaan ystävänsä murhasta. Se ei tappanut sitä. Mitä sanoit? Se ei tappanut sitä! Niin jo Esteri. Mikä hyvä ihminen meni hukkaan. Enemmänkin toki olisi voinut toivoa. Mikä vittu sus on vika? Onks tää vain tullut sulle jotain viidet nähdä, miten ihmisiä tippuu vesitorneista ja murhautuu kaikkein sun huvikses? No siis se oli aika hauska. Tai no, jos et sattunut huomaamaan, teidän yläpuolella pyöri myös kameroita. Hei, mutta tärkein asia vielä. Palkinto. Rahat on postikortin sisällä olevassa pankkikortissa, joka löytyy uusien vaatteittesi taskusta.
Se niin kuin laitat ihmisiä kisaa toisiaan vastaan mahdollisesti tappavassa pelissä, nyt pelkät niitä itse niin helvetisti, että kannat pistoolin. Mitä sä ajattelit tehdä kaikille niin, jotka ei kuollut tai voittanut? Annatko mä arvaan, sulla oli joku mastercraft kaiken pois pyykinsä. Muistatko ne rannekin? Helvetin hullu! Hyvin tappavaa myrkkyä. Kiva. Kuolut aikoja sitten. Tari? Mietitkö koskaan tätä, et ite kuolisit